Jumalan sanassa on semmoinen ihmeellinen vaikutus ja aina kun se kohtaa ihmisen elämää, niin sillä on hyviä seurauksia ja hyvä hedelmä. Ja mun aihe, mistä mä tänään ajattelin, että mä jonkun sanan sanon, niin on tämmöinen kuin henkilökohtainen sana. Henkilökohtainen sana. Vähän, jotka on Raamattua lukenut, niin ymmärretään, että on tämä iso ilmoitus, yleinen ilmoitus, joka on meille kaikille, mutta ja sieltä löytyy ne päälinjat ja uudelleen ja uudelleen meidän elämään erinäköistä ohjetta ja neuvoa ja lupausta ja kehotusta ja se on niinku sellainen peili, joka näyttää aina todellisen tilan ja suuntaviitta, joka näyttää oikein suunnan, mihinkä suuntaan edetään. Mutta samalla on sitten tilanteita, jossa tarvitaan semmoista erityistä Jumalan pyhän hengen johdatusta ja ohjausta. Vaikka nyt jos meillä olisi muutto edessä, niin sitä en suoraan Raamatusta löydä, että Samuel nyt muutat vaikka sinne Lapualliin ja sitten menet vaikka kirjastoon sinne aikuisten kirjapuolelle ja hakemaan töihin. Sitä ei suoraan löydy sieltä Raamatusta, mutta Jumala voi askeleittain viedä sillä tavalla pyhän henkensä kautta antaa henkilökohtaisen sanan ja ymmärryksen eri tilanteissa, että näin mun täytyy toimia ja näin tulee tehdä. Sanon nyt tässä välissä, että tämä oli tämmöinen teoreettinen esimerkki. Ei olla muuttumassa Samin kuin tietojen mukaan mihinkään. Vielä tässä kohtaa ainakaan. Joo, ja mä mietin sitä, että oikeastaan itsellä ensimmäinen kokemus Jumalan semmoisesta henkilökohtaisesta sanasta oli jo ennen uskoon tuloa. Ja se ei suoranaisesti tullut mulle siihen kohtaan, vaan se tuli mun vanhemmille, joilla oli varmasti omanlainen hätä ja huoli siitä, että kun rukoilevat niin kuin meidän kaikkien veljisten puolesta, niin vanhemmat, uskovat vanhemmat monesti tekee. Rukoilee lasten puolesta, eikö niin? Ja hekin rukoili ja sitten oli tämmöinen Jumalan mies, tämmöinen evankelista, joka sitten toi tämmöisen sanoman jo silloin vanhemmille. Ja sitten kun tuli se hetki, että mä sain tulla uskoon, niin isä ja äiti se mulle sitten kertoi ja mä muistan, mä olin joitakin kuukausia ollut, ehkä 3 kuukautta uskossa ja siinä oli jotain omaa semmoista sitten painiskelua tuolla sisikunnassa ja oli sitten tuolla Kihniöllä oli semmoiset nuorten päivät ja me mentiin sinne ja mulla oli niin kuin kova paine ja tarve sisimmässä, että kun Jumala mua kohtaisi ja oikein antaisi siihen niihin tilanteisiin semmoista uskon vahvistusta ja varmuutta uudelleen. Ja mä menin sinne nuorten päiville ja siellä oli sitten semmoinen vanhempi romaani täti ja hän sanoi, että Samuel. Hän tuli ihan sitä varten tänne Kuopiosta asti, että hän tuli rohkaiseen sua ja nyt kun puhuja tuolla rupeaa lopettelemaan, niin sä menet tuonne eteen ja sä menet rukoiltavaksi sinne. Ja hän jotenkin koki sillä lailla, että Jumala on varattuna mulle jotain, vaikka siellä oli kymmeniä ja kymmeniä nuoria. Ja mä menin sinne etupenkkiin sitten ja oottelin, että siellä Rädyn Pertti, jonka näin ihan ekan kerran, ainakaan mitä tiedän, elämässäni. Ekan kerran, jos en sitten ihan muksuna ole joskus nähnyt jossakin, mutta en tuntenut ollenkaan häntä eikä hän varmaankaan mua. Mä tulin siihen etupenkkiin, istuin velipojan viereen ja Pepe alkoi siinä tilaisuuden lopuksi sitten, ei tullutkaan alas niin kuin mä ootin, että mä pääsin sitten esittämään asiaani hänelle ja kysyin, että josko hän voisi rukoilla.
Mä en niistä niin ymmärtänyt, jollakin voi olla semmoinen vaikka niin syvällisesti, että jollakin voi olla semmoinen profetaalinen siinä, tai tiennyt, että Pepellä esimerkiksi juuri, niin siinä kohtaa. Ja se iski päälle sitten ja hän alkoi profetoimaan jo sillä pöntössä ja hän profetoitti varmaan useammalle henkilölle siinä. Tuli semmoisia lyhyitä sanomia. Ja sitten yksi sanoma oli aivan selkeä ja se tuli kerta kaikkiaan. Tiedätte varmasti kuka on kokenut, että se tunnistaa tietyistä jutuista, että toi on mulle. Se kuvaili just mun elämän tilanteen ja just ne asiat, mitä mä olin Jumalalta kysellyt. Ja mainitsin ne samat peruselementit, mitä oli ollut siinä sanomassa, mikä oli tullut jo vanhemmille ennen mun uskoon tuloa. Itse, mikä tulee olemaan mun kohdalla se tulevaisuuden tehtävä ja näin, mistä mä tunnistin selkeästi, että toi sanoma oli mulle. Ja niin voimakkaasti Jumala voima mua siinä kohta siinä penkissä, että mä aloin aivan sen verran alkoi puntti tutiseen, että täytyy velipojan ottaa kiinni ja pitää mua siinä ja pystyssä. Ja niin kosketti voimakkaasti se, kun sai Jumalan henkilökohtaisen sanan. Ja se on monesti niin, että se voi koskea sen hetkistä omaa tilannetta tai tulevaisuutta. Tai omaa sen hetkistä tilaa. Ei ole kovin kauan aikaa, kun tästä joitakin aikoja taaksepäin, niin erään ystävän kanssa olin puhelimessa ja pitkä aikaa ei ollut puhuttu. Ja kun hän alkoi rukoilemaan mun puolesta ihan yhtäkkiä siinä, niin hän sanotti sen kaiken siinä rukouksessa, mitä mä olin Jumalalle puhunut ja kokenut omassa sisäisessä maailmassa. Mitä kukaan muu ei voinut tietää. Jumala on ihmeellinen. Ja se monta kertaa se Jumalan sana, mikä tulee, se voi tulla toisen ihmisen kautta, se voi tulla ajatuksena suoraan niin sanotusti tuonne sydämen päälle. Niin kuin Raamattu sanoo, että siellä apostolien teoissa, että Mooseksellakin heräs ajatus sydämeen mennä katsoa, mitä veljille kuuli. Ja se oli jo orastava ennakointi siitä, mikä Mooseksen elämäntehtävä tuli olemaan. Johtaa kansaa sieltä orjuudesta, Egyptin orjuudesta kohti luvattua maata. Ja ajattele, siinä tarvittiin usko. Ja Jumalan sana, kun kohtaa meitä, niin se synnyttää aina uskoa meidän sydämessä. Ja monesti on myös niin, että Jumalan sana, henkilökohtainen sana, voi tulla suoraan Raamatusta. Se voi ikään kuin pompata sieltä ja sieltä voi tulla tarkat ohjeet, että kuinka tulee toimia siinä tilanteessa tai minkälaisia ratkaisuja tulee tehdä. Ja monesti sitä varmaan tullut sanottuakin täältä, mutta eräänkin kerran rukoilin ja mietin, että onkohan mä nyt toimimassa harkitsemattomasti tai malttamattomasti tämän asian suhteen. Niin sen päivän Raamatun kohta oli siinä tullut sananlaskuja, niin poikani, säilytä harkinta ja maltti. No kiitos herra, se tuli siinä. Tämä tuli selväksi. Joo. Ja se ei ole mikään semmoinen, että sen vaan, että yritän väkisten se ottaa tähän mun tilanteeseen nyt ja sovittaa, vaan se todella niin oikein pomppasi siitä silmille ja sen tunsi, että se tuli tonne moni perille asti. Ja ajattelee totakin Mooseksenkin vaiheita, että kuinka tärkeää hänelläkin oli uudelleen ja uudelleen saada kokea sitä, että Jumala häntä kohtas ja antoi henkilökohtaisen sanan aina tietyin väliajoin. Oletko koskaan ajatellut, että minkälaista se on mahtanut olla? Sä lähdet viemään tuommoista
niin suht koht isoa joukkoa tonne keskelle erämaata. Ja minkä pohjalta? Sen pohjalta, että sä sanot, että kuule Jumala puhuu. Ja no mihinkä me mennään? No en minä tiedä vielä sitä, mutta tuonne erämaahan päin pitäisi lähteä ja ohjeita on ruvattu antaa lisää matkan varrella. Ja siellä päämäärä pitäisi olla luvattu maa kuitenkin. Aattele, keittiöemännät varmaan ja varsinkin naisväki niin tietää, että jo pelkästään se, että paljonko tarvii ruokavärkkiä, niin kuin jos on nyt vaikka otetaan 10 ihmistä. Paljonko ne tarvii yhdellä kertaa, kun teet ruoan? Tai jos teet koko päivän ruoat niille 10 ihmisille. Jos kerrotaan se 10, että niitä onkin 100. Kerrotaan se 10, että niitä onkin 1000. Kerrotaan se 10, että niitä onkin 10 000. Kerrotaan se 10, että niitä on 100 000. Kerrotaan se 10, että niitä on 1 000 000. Ja niitä oli vielä jonkin verran enemmän tutkijoiden mukaan. Ja joka päivä. Ei vaan pelkkä yksi muonitus, vaan joka päivä pitäisi olla evää. Eikä vaan paria viikkoa, eikä paria kuukautta, vaan vuodesta toiseen, monen vuoden ajan. Minkä pohjalta? Jumalan sanan pohjalta. Jumala oli puhunut. Ja se on niin tärkeää, että me saadaan kokea aina uudelleen ja uudelleen sitä meidän omassakin elämässä, että mikä se meidän tehtävä onkin ja kutsumus, että Jumala antaa sanansa ja me ollaan kiinnostuneita siitä ja me ollaan halukkaita etsimään sitä ja odottamaan ja janoamaan sitä niin, että me voidaan kuulla Jumalan puhe, koska se on ainakin varmaa, että Jumala on enemmän kuin halukas antaa meille sanansa. Ja mä oon huomannut, varmasti sullakin voi olla semmoista kokemusta, mutta ainakin mä oon ollut huomaavinaan näin, että aika lailla jokainen epäonnistuminen, jokainen väärä ratkaisu, jokainen lankeaminen omassa elämässä on tavalla tai toisella epäuskon seurauksena. Ja sen tähden on niin tärkeää, että voi aina henkilökohtaisella tasolla tuntea, että kerta kaikki homma pelaa. Jumala on elävä ja voimallinen ja hän vie mua päivittäin eteenpäin ja mun usko ei ole semmoista tuolla joskus, että mä silloin sinä ja sinä vuonna 07 sain tulla uskoon ja voi kun oli valtavaa ja silloin sain kokea Jumalan todellisuutta, mutta nyt on viimeiset vuodet ollut vähän tässä kuivan nihkeen päin. Vaan että joka päivä ja joka viikko niin tuoreella tavalla voi uskossa omistaa Jumalan lupauksia omalle kohdalle. Ja rukoilla, että aina niissä hetkissä kun tulee semmoisia isompia virstanpylväitä, niin Jumala antaa myöskin semmoisia aivan erityisiä sanomia meille, mitkä vahvistaa meidän uskoa. Siellä psalmeissa psalmisti rukoili, että Jumala valaise kasvosi. Ja toisessa kohtaa siellä sanotaan, että Jumala valaisee pimeyteen. Ja ne on monta kertaahan meistä voi tuntua, että no näkeekö Jumala tai kuuleeko hän nyt tämän mun asian tai näkeekö hän tämän mun tilanteen vai mitenkä tässä ollaan. Ja voi olla semmoisiakin ajatuksia, että eikö nyt jo pitäisi edetä näissä asioissa ja tällä tavalla. Mutta monta kertaa on niin, että niin kuin Raamattu sanoo, että ilman taitoa ei ole intokaan hyväksi ja kiirehtivän jalka astuu harhaan. Sananlaskut 19 ja 2. Ja 2 ja 6 sanotaan, sillä Herra antaa viisautta, hänen suustaan lähtee tieto ja taito. Sieltä suunnasta tulee todellinen taito ja ymmärrys. Ja se on monta kertaa niin arjessa semmoisia
Jumalan signaalit, niin ei ne tule aina sillä, että niin kuin mä aluksi kerroin, että oli semmoinen tilanne, mikä oli tämmöinen kokoustilanne, missä se tuli. Ja enemmän niin kuin siihen tyyliin, että näin sanoo Herra painotuksella. Vaan monesti se voi olla siellä, kun me arjessa eletään ja ollaan, niin semmoisina signaaleina ja vihjeinä, että kun me ollaan hereillä, niin me tunnistetaan ne. Ja mä nyt kerron tästä, tuli mieleen tuosta ennen kuin Nooran kanssa löysimme toisemme, niin ja mun rakas mummu, niin rautamummuksi hän täällä on sanonut, niin Anna-Liisa mummu vielä eli ja monta kertaa oltiin täällä kokouksessa sitten ja kokouksen päätteeksi vein mummoa kotiin päin ja mä olin silloin sitten sinkkumies ja mulla oli siinä ollut sitten semmoista niin kuin nyt niin nuori ihminen niin, ja uskova ihminen niin rukoilee puolisoon ja johdatusta erinäisissä asioissa. Ja ollut sitten semmoista tutustumista siinä hyvin pienimuotoista, mutta vähän soittelua ja semmoista. Ja mulla oli pikkusen siitä semmoinen vinha tunne kyllä. Ja ennen kuin Nooran kanssa tapasimme. Ja mä sitten siinä kun vein mummia kotiin, niin hän oli hyvin semmoinen vanhan kansan ihminen, eikä hän ollut mikään semmoinen ehdottelijatyyppi ollenkaan, eikä muuten hyvin rauhallinen. Monet täälläkin varmasti hänet tunsi, vanhempi väki ainakin. Niin. Mummi istui siinä sitten viereisellä penkillä siinä pelkääjän paikalla ja piti sitä veskastaan kiinni niin kuin aina. Ja syvään uutuneet kasvot ja katteli sinne eteenpäin aina ja hiljakseen hän sitten aina puheli jotain ja esitti jonkun kysymyksen. Ja sitten hän oli siinä loppumatkasta hyvin hiljainen ja hän sanoi siinä pihassa, että kuule Samuel, minä olen rukoillut sun puolesta. Ja mummo ei tiedä näistä tämmöistä asioista yhtään mitään, kun ei ollut mitään semmoista, mistä olisi pitänyt vielä kovin palveenkiä pitää lähipiirikossa. Mummu sanoi, että kuule, hän näki semmoisen erikoisen unen. Ja siinä hän sai selkeästi semmoisen selityksen siihen kuule, että varo naista. Ja se oli kyllä kerta kaikkiaan niin kuin siihen kohtaan mäytön. Pokkani pitää, siinä oli semmoinen ihan selkeä, niin kuin, vaikka se näin humoristiselta tuntuukin, niin kuitenkin varoituksen sävy, että ihmiset, jotka ei ole tarkoitettu toisilleen, niin ei pidä lyödä hynttyitä yhteen eikä edetä siihen suuntaan. No sitten meni joku tovi eteenpäin ja sillä niin vähän sanon, että tulee semmoinen mummusta noin muuten, että ymmärtää, että hän ei mikään semmoinen parittajatyyppi ollut ollenkaan, että hänellä olisi ollut ehdotuksia joka automatkalla. Mutta niin taas me ajettiin kokouksesta sitten tuonne jäähdyspohjaan ja hän siinä taas istuu veskansa kanssa. Sitten, mihinkäs päin lähdet reissuun? No, pitäisi tuonne Ouluun päin tästä lähelle lähtöä suunnitella, että no, huomenna ja näin. Jaa, pidä silmät auki, kun menet Ouluun. Kyllä se sitten selvisi, miksi piti pitää silmät auki. Eka tapaaminen oli siellä Vapiksen pastorin kanssa ja hänkin aivan kuin ihmeellisen villityksen saaneen, niin alkoi puhumaan eräästä nuoresta sisaresta, joka siellä seurakunnassa aktiivisesti palveli ja oli oikein hyvän vaikutuksen jättänyt. Alkoi kyseleen, että tunnetko tämmöistä Noora Vasarman nimistä tyttöä täällä päin.
hänkään ei ollut oikein ollenkaan sitä tyyppiä, mutta näin Jumalan johdatus, niin monta kertaa saattaa tulla tämmöisten arkisten tilanteiden keskellä. Ja niin kuin mä ajattelin omien vanhempienkin kohdalla, niin varmasti teilläkin oli niitä hetkiä, että kun ei näyttänyt asiat niin menevän siihen suuntaan, kun silloin kun se sanoma tuli, niin kuin siellä psalmisti sanoo, että psalmissa 119. Muista sana, jonka olet palvelijallesi puhunut, sillä sinä olet antanut minulle toivon. Se on minun lohdutukseni kurjuudessani, että sinun lupauksesi minua virvoittaa. Voi tuntua, että ei ole niin korkeat ne tuntemukset ja näköalat tuolla sisikunnassa, mutta Jumalan lupaukset virvoittaa aina. Ja varmasti isä ja äitikin, ja kuka meistä on eri tilanteiden kohdalla ollut, on saanut Jumalan sanan, niin on saanut vedota siihen, että muista Herra tämä sana, minkä sä oot puhunut. Muista Herra tämä. Ja muistaa niin kauan, että asiat kääntyy eri suuntaan ja kääntyy voittoon. Mä luin joku aika sitten juuri tuosta yhdestä kirjasta semmoisen tilanteen kanssa, kun oli ollut nuoret vanhemmat ja heille oli syntynyt sitten tämmöinen poika ja hän oli keskivertoon vilkkaampaa sorttia ja oli oppimisvaikeutta ja muuta vaikeaa tilannetta ja diagnoosit oli aika synkät ja näköalattomat, mutta vanhemmat oli kokenut, että he olivat Jumalan edessä saanut semmoista uskoa ja semmoista luottamusta, että Jumalalla nämä asiat on hallinnassa ja hänellä on viimeinen sana. He päätti rukoilla, sinnikkäästi rukoilla ja he vetosivat Jumalaan varmasti hekin, että muista sana, jonka sinä olet puhunut, sillä sinä olet antanut minulle toivon. Ja kun aikaa kuluu, vuodet vieri ja tuli sitten peruskoulusta siirryttiin eteenpäin, niin hän huippuarvosanoilla valmistui aikanaan koulusta. Poika, jolle ei annettu juurikaan mitään toivoa siellä alakoulun iässä. Ja aina kun rukoillaan sen henkilökohtaisen sanan pohjalta, niin se on samalla semmoista uskon ilmaisua Jumalan kohtaan. Hei, mä otan tämän tosissaan, mitä sä oot puhunut. Mä luotan sun sanan ja mä vetoon siihen. Ja niin Jumala on tarkoittanut, että me sillä ilmaistaan sitä, että me uskotaan ja turvataan Jumalaan ja luotetaan, että hän vie asiat voittoon. Tähän tämmöinen esimerkki vielä täältä Pietarin kirjeestä. Kun ajattelee Pietarin elämää, minkälaisia tilanteita hän kävi läpi. Pietari, jolle Jumala lupasi, että ja Jeesus sanoi, että sä oot kallio, jolle hän rakentaa seurakuntansa. Ja ajattelee sitten, että tuli ne synkät vaiheet ja Pietari kielsi Jeesuksen ja Jeesus sanoi hänelle sen ennakkoon, antoi henkilökohtaisen sanan. Pietari varmasti siinä hetkessä oli aivan hämmennyksen vallassa, että mitä nyt tämmöistä, hänelle puhutaan, kun hänestä piti kallio tulla, jolle seurakunta rakennetaan. Mutta ajattele, niinä hetkinä varmasti Pietari ymmärsi sen arvon, kun hän oli siellä syvien syytösten ja epäuskon vallassa, niin hän sai voimaa niistä lupauksista, mitä ja siitä sanasta, minkä Jumala oli antanut, jopa siitä varoituksen sanasta. Ja seuraavan kerran, kun sitten he kohtasivat, niin Jeesus taas antoi lisää sanoja, henkilökohtaisia sanoja siitä, mikä Pietarin tehtävä tulee tarkemmin olemaan. Ja ajattele, kuinka valtavan
elämäntyön Pietarikin sai tehdä Jeesuksen seurassa. Ja siellä hän kirjoittaa toisessa Pietarin kirjeessä sitten elämänsä loppupuolella jo vanhempana miehenä nämä sanat. Koska hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mikä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan, hänen tuntemisensa kautta, joka on kutsunut meidät kirkkaudellaan ja täydellisyydellään, joiden kautta hän on lahjoittanut meille kalliit, mitä suurimmat lupaukset, että te niiden kautta tulisitte jumalallisesta luonnosta osalliseksi ja pelastuisitte siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen tähden vallitsee. Pyrkikää sen tähden sitä enemmän tekemään kutsumisenne ja valitsemisenne lujaksi, sillä jos sen teette, ette koskaan lankea. Ja ajattelee Pietariakin, että kuinka hän oli saanut kokea sitä todeksi, että Jumalan sana on totta. Ja ihan sinne loppuun asti, niin ajattelee vuosikymmeniä aikaisemmin tullut Jeesuksen sanoma siitä, miten Pietari tulee palvelemaan Jumalaa ja millä tavalla hän tulee myöskin kuolemallaan kirkastaa Jumalaa. Niin täällä sanotaan, sillä minä tiedän, jae 14, sillä minä tiedän, että tämän majani poispaneminen tapahtuu äkisti, niin kuin myös meidän Herramme Jeesus Kristus minulle ilmoitti. Hän muisti edelleenkin sen Jumalan sanan ja lupauksen, mikä oli tullut sinne. Ja se varmasti häntä rohkaisi. Ajattele tuommoisiinkin tilanteisiin mennä ilman varmuutta, mitä tässä on tapahtumassa, mitä tässä on tekeillä. Jeesus antoi hänelle ne sanat silloin jo tärkeisiin hetkiin jo. Vuosia, vuosikymmeniä ennemmin. Ja se on valtavaa tietää, että kaikissa meidänkin asioissa, niin kun meillä on niitä tilanteita, että me tarvitaan, että Jumala meitä kohtaa ja Jumala antaa meille tuota henkilökohtaista sanaa, niin se on tulossa aina oikeaan aikaan. Ja sitten kun on niitä hetkiä, että on taas se välivaihe niin kuin Abrahamillakin, ettei se jatkuvaa semmoista ollut, vaan sitten oli aika vaeltaa uskossa. Mennä eteenpäin ja muistaa ne Jumalan lupaukset, mitä Jumala oli antanut. Ja kun saa elää sitä elämää, niin valtava tietää, että Jumalan siunaus ympäröi ja todella seuraa meidän elämää. Niin kuin siellä 5. Mooseksen kirja 28 Israelin kansalle sanottiin, että kaikki nämä siunaukset tulevat sinun osaksesi ja saavuttavat sinut, jos kuulet Herran ääntä. Sanotaan vielä, että Herra käskee siunauksen seurata sinua. Juuri niin kuin Markkukin täällä sanoi, että on niin siunattua ollut tällä tiellä mennä, niin todella se Jumalan kanssa on. Ja tähän loppuun luen vielä täältä Jesajan kirja 46, niin pari jaetta. Muistakaa sieltä Jesaja 46 ja 9. Muistakaa entisiä ikiajoista asti, sillä minä olen Jumala, eikä toista ole. Minä olen Jumala, eikä ole minun vertaistani. Minä ilmoitan alusta asti, mitä tuleva on, ammoisia aikoja ennen, mitä ei vielä ole tapahtunut. Minä sanon, minun neuvoni pysyy, kaiken mitä tahdon, minä teen. Teidän vanhuuteenne asti minä olen sama. Hamaan harmaantumiseen saakka minä kannan, niin minä olen tehnyt, ja vastedeskin minä nostan, minä kannan ja pelastan. Semmoinen on Jumalan sydän meitä jokaista kohtaa. Ja jos sulla on semmoinen tilanne elämässä, että tuntuu, että
todella mä kaipaan tuota Jumalan sanaa ja semmoista, on ikään kuin semmoisessa risteyskohdassa nyt ja tarvin semmoista erityistä, Jumala oikein puhuu ja ohjaa, niin yhdy oikein tähän rukoukseen, kun rukoillaan yhdessä. Ja voit tulla vaikka rukoiltava sitä neljännekin vielä, jos koet tarvetta. Ja jos sulla on semmoinen tilanne, että sä oot juuri saanut kokea sitä, että Jumala on antanut sulle tuoretta ohjetta ja sanaa sydämiin, niin sä voit kiittää tässä ja ylistää Jumalaa sitä, että kuinka hän on uskollinen tänäänkin. Jeesus, sä Herra tunnet meidät jokaisen ja sä Herra tiedät kaikki meidän päivämme Herra ja tiedät kaikki elämän asiat, mitä elämässä voi tulla Herra. Sä oot itse käynyt edeltä tämän tien Herra ja sen tähden sä voit meitä auttaa ja sä Herra haluat olla meitä lähellä ja tahdot kohdata ja antaa sun ihmeellisen Herra sanan, myöskin henkilökohtaisen sanan oikein juuri meidän elämän Herra tilanteiden keskelle Herra. Ja anna meidän oikein saada semmoinen arka tunto Herra ja nöyrä mieli, että me halutaan enemmän kuin mitään muuta Herra kuulla sun äänestä, niin me varmasti saamme sen kuulla Herra. Kiitos siitä, että Herra sä tahdot todella Herra ilmestyä ja kohdata oikein ja uudistaa niin, että meidän usko voi olla elävää sorttia Herra. Tuoretta uskoa Herra, tuoretta Herra rakkauden täyteistä uskoa ja tuoretta Herra Pyhän Hengen voimaa ja Herra semmoista ilmentymää ja Herra vaikutusta meidän elämä täynnä oikein Jeesus rakkaassa. Kiitos, että siunaat jokaista ystävää, joka kokee sisimmässään kaipaa, että eri asioiden keskellä tai jonkun tilanteen edessä, että Herra ilmesty tähän mun tilanteeseen, kuule tämä mun rukous ja anna mulle sana tähän, anna mulle vastaus tähän oikein ja Herra, kiitos, että sä Herra kohtaat oikein ja sä alan tässä yhdessä oikein siunata oikein niin, että sä annat voimaa Herra ylhäältä mennä eteenpäin. Sä oot lupannut, että sä oot Herra vanhuuteen asti sama Herra, sä nostat ja kannat Herra ja pelastat ja viet sun tahdon tietä Jeesus. Kiitos siitä, että Herra saadaan sun turvata ja saadaan kokea tätä Herra ihmeellistä Herra sun hengen läsnäoloa ja johdatusta. Ja tuolla arjessa oikein sitä, että Herra, sä lasket meille sydämelle asioita, Herra, sä puhut meille sanas kautta ja sä puhut myös toisten ihmisten uskovien kautta, Herra. Herra, sä löydät aina keinot tuoda sanasi meidän, Herra, oikein ymmärrykseen aina, kun me vilpittömästi sitä etsitään, niin aina se tulee, Herra, juuri oikeaan aikaan, Jeesus. Kiitos, että meidän ei tarvitse pelätä eikä olla millään levottomalla mielellä, vaan me saadaan olla turvallisen mielin, kun me halutaan sulle kuulla. Jeesus, sua tahdotaan ylistää ja kiittää tässä tänään. Kiitos Herra, että kohtaat Pyhän Hengen voimalla oikein jokaista.